Voi hyvä ihme, kun niin ois makkeesti nukuttanut, mutta kai se on kurkattava. No eihän tuolla näy muita kuin tuo minun vartijapöllö. Eikä tuollakaan näy ketään. Hyvä ihme. Irto takapuoli. Mistä se tuohon on tullut? Huhu, onko siinä takapuolessa pääkin? On siinä, velho rakas. Velho ja velho. Minä en oo mikään velho. Ai, anteeksi Peikko herra. Minä luulin, että sinä olet velho, tai että sinä asuisi velho. Mitä sinä siitä etit? No kun on tapahtunut kauheita. Tiedätkö, karhu on syönyt kuninkaan lahjan.